tervetuloa. Nämä on ne vähän juntimmat uutiset. Täällä sanoma asiat niin kuin on. Etiepäin sanoo mummo lumeessa. Nyt siirrymä uutisiin. Nykynuorten liikkumattomuus huolestuttavaa. Nykyisin lapset ja nuoret liikkuvat hälyttävän vähän. Nykynuoriso viettää suurimman osan ajastaan pelaten pelejä ja tehden muita turhuuksia. Tämä aiheuttaa suuren uhan kansanterveydessä ja kansankehityksessä. Liikkumattomuus näkyy myös varusmiespalvelussa, jossa kestävyyskunto on huonoimmalla tasolla 40 vuoteen. Mauri, tuu pelaa Pops 3! Mitä? Nuoret valitsevat portaiden sijasta hissin tai liukuportaat. He eivät kerta kaikkiaan jaksa nähdä vaivaa, kun on vaivattomampiakin tapoja. Kehittelimme tämän vuoksi hauskoja tapoja käyttää portaita hissin ja muiden sijaan. Ja nyt takaisin studioon. Jos ette vielä oo sitä rullaverhoa aukassu, niin ette varppina oo hokannu, että kesä on tulossa. Lumeet on alkanut sullaa ja hiekka pöliseen. Kevät on allergiaystävien parasta aikaa, bless you. Jos ette haravoinu ennen lumeen tuloa, niin löydätte ne samat tuotokset sieltä maasta tänäkin vuonna. Oisko kannattanut haravoida? Pitikö olla laiska ja valita haravan sijasta kaljaa ja makkaraa? Ja seuraavaksi viikon sää. Tässä on viikon sääkatsaus. Katsotaanpa, mitä se Pekka Pouta on meille lähettänyt. Täällä luvataan loskapaskaa lähes koko maahan, maailmaan, ihan miten vaan. Ja sitten on luvattu rankkaa kaljottelua, olkaa varovaisina. Ja sitten tämä rankka kaljottelu saattaa johtaa rankkoihin humalatiloihin. Ja luvassa on myös viikolle suurta vauhtia, sairaannopeutta. Olkaahan varovaisia, väistäkää jos näkyy. Ja sitten on luvattu opiskelijoille kursseja kesken. Niissäkin pitää olla tarkkana sitten. Ja sitten joillakin rintamilla saattaa näkyä Maija Poppasta. Välttäkää jos näette. Siinäpä tämä viikon sääkatsaus. Nyt siirrymme minisarjamme ensimmäiseen osaan. How to deal with Finnish people. Semmoista tällä kertaa. Ensi perjantaina jotakin ihan muuta. Heippa!